Joo, pieno missu. Saatan smartphone taas. Oi, vittu smartphone, ei oo kuskaan kuluka. Juu, lauta, kuule ne alku. Väärän näköne lipas kylläkin. Ei sovi. Ei ollu enää kultaista maalia. Tuo ei näköjään puutakaan, puisiakaan lippaita ollu, veli. Ei ollu, ei ollut, veli. Oi vittu, veli. Ei, veli. Tervetuloa, hienoa, että pääsit paikalleen. Oi, et oo hikkinen, veli. Olette molemmat hyvin hikisiä, täällä hyvin kuuma. Aa, katotpa. Tai ei hätää, ei hätää. Hienoa, että pääsitte paikalle. Minulla on täällä teille. Voitte täällä varustautua ja ottaa hieman Uveli. Asioita tästä leijuvasta laatikosta. Oi veli, leiju oikein. Kyllä. Tanoalaista taikuutta. Oi veli, rahaa. Kyllä, kyllä, rahaa löytyy. Oli rahaa. Voitte käyttää noita laatikoita tuolla target practicing ampumaharjoitukseen. Oi veli. Jos te haluatte kokeilla, että mikä ase ampuu teistä parhaiten. Kylläpä vaihtuu lippaat. Aseet vaihtuvat nopeaan. Hienoa, hienoa. Oi veli, nyt on kiltä vasi. Oi oi. No veli. Mä en kuule noit laukauksia. Mun modit taas paskuna, että edelleen paskuna. Vissii.
Joo, näin se on mitta. Attachmentei sen kummemmin, et päätetään. Näyttääkö me siltä, että meillä olisi varaa sellaseen, hei? Oi veli, onks se robotti? Joo, päätetään mikä ase otetaan, niin sit on kaikille sama. Sama niinku panokse. Kyllä se minun mielestä pitää kannattaa sillä ottaa, että millä ampuu mieluiten. Oi veli, onks se robotti? Vittu on moinen laki, sä tiedä. Minä olen robotti. On se puheessasi mitään selvä. Rautis minun puheestani selvä. Ihan normistot, en sit tiedä. No niin, se on vain Teamspeak jälleen kerran. Mä niin kuin taas sitä pätkittelyä robotti, mikäli on paskaa. Joo. Koit vieras on ribuuta Tessu, jos se sulla auttaa. Mä voi. Niin, kun sul se vissiin sitä näyttää tekevä. Joo, mut se lähtee sit toimimaankin kyllä tässä jossain kohtaa. Toivottavasti. Ystävää! Hienoa, että pääsit paikalle. Yes. Ystävä, kuulostat kovin väsyneeltä. Well, the flight was long and the wine was cheap. Ymmärrän, ymmärrän. Täällä meidän leijuvassa laatikossa voit vaihtaa hieman vaatteita tuoreempiin, ei tarvitse olla niin hikisenä. Well, many thanks to you. Ui veli, ei puhut sama kieli jostain syystä, huu. Oli aksentti, joka piti vaihtua, eikä kieli. Jumalauta. But in my opinion, it's not the same. So... Well, then you're gay. Well, that is... an opinion. Why are you gay? Gay, sieltä tuli sieni. You are gay. Meillä ei vissi ole tarkoitus olla minkään maan raarioi. Oi. Näytetäänkö me myöskään siltä, että meillä olisi varaa radioon? No ei varmaan, kun sulla on kultinen AK-veli. Ei, kyllä minulla on radioita, mutta vain yksi ekstra kappale, sen saa sitten joku teistä. Oi veli, se joka jotain eli ottaa radioa. Oi veli. Katsokaa, kun täällä ei oikein radiolla tee mitään, kun täällä ei välttämättä kuuluvuus ole kovin hyvä. Totta tuokin. Olemmehan mä sentään syvässä viidakossa. Kyllä, kyllä. Syvässä ja syvässä. Siellä on partaminen. Hei! Hienoa, että pääsit paikalle, ystävä. Ai! Ystävä katosi. Ui! Musta magia, ai. Hän tulee varmaan hetken päästä. Vai tuleeko? Uskoisin näin. Saatana. Sä olet sitä lokkana, että mikäli onko kieltävä saatanasti. Joo, mä voin ottaa se medikki, ellei joku teistä halu. Jaha, mitäköhän sienelt kävi? Veli kuoli. Fuck yes. Ja saa nähdä, koska joku modaaja tekee tähän peliin niinku semmosen yhdenlaisen niinku älykkään tekoäly. Niinku just, että sä pystyt satis puhuu. Peli ei riitä CPU-teho ainakaan vielä. Tolseen paskaa. Mutta eihän siitä olisi mitään hyötyä. Peli. Mä en tiedä, mihin sä oot menossa ton kanssa. Ai jopa jumma. Ei saatana. Hei, katsokaa, siellä tulee yksi toinen hikinen. Oi, Pörtö. Hienoa, että pääsit paikalle. Pörtö veli, oi.
Tuollaisen parran kanssa voi olla hieman kuumaa. Joo. Huivisiä päälle. Voit vaihtaa vaatteita tästä. Meidän leijuvasta laatikosta. Voodoo-magiaa. Voodoo-magia, hyvä magia. Gaga. Ah ja! Hei, mitä sinä teet siellä? Katselen. Autosmalla on monta miestä, joka katseli vaan. Hei, saimme uuden ystävän. Olisikohan meidän viimeinen? Ei yle. Vai onko? Pirais olla. Hyvää päivää. Oi, kuudu magia taas kerran. Ei saa. Ei, tule alas sieltä ennen kuin satutat itsesi. Meinasin just. Meillä ei ole vakuutuksia. Meinasin just istua siihen perseellen. Niin. Hei, ystävä. Hei, sinä siellä. Tule alas sieltä ennen kuin satutat itsesi. Ai veljekset. Okei. Okay. Voit vaihtaa tässä vaatteita ja ottaa varustusta käyttöönsi. Ai, minä pääsen kokeilemaan näitä leluja. Ui, veli. Lähdemme autoa. Kuulitte noit vieraan laukauksi? Kuuluu. Mä en. No, jossain syystä minäkään en nyt kuullut, mutta ei se mitään. Ui, veli. Aina ei voi kuulla kaikkea. Hän on vaimentanut pistoolinsa. Henkisesti. Joo, meidän on voodoo-magiaa vähän vahvaa. Noita tohtori viimeksi tuolla metsässä teki jonkun oudon tanssin ja nyt ei ne enää kuule ääniä. Terveydeksi veli, ei kun hetkonen, älä tee kuolemaan. Ui veli, sairaudeksi. Mun pikkuveli pruukka sanoo, et kuolemaks aina kun aivastaa. Meidän parkas ystävämme on kovin hiljainen. En ole. Hän ottaa aurinkoa. Minä vain puhun silloin, kun tarvitsee puhua. Aha. No kääntykää toki itsestänne vähän. Miten saitte noin kauniin parran? Kasvatin ihan itse. Okei. Kuinka monta vuotta? Meillä on kovin puhdas aksentti. Mistä olette kotoisin? Kerro. Okei. Need to know. Need to know basis. High security rating. Kyllä. Mä paistun alas. Ei. Mä menen makaamaan hetkeksi. Tää lattialle. Ai. Miks sulla on kuuma? No 25 astetta sisällä ja mulla on housut jalas. Miks täällä on, 25 astetta sisällä? Pidättekö te tätä uuni, vitun... Mikä vittu se on, Tulen pian takaisin. Takkaa, pidättekö takkaa vielä päällä? Onko se varmaa? Miksi? Koska? Mä en muista, että onko se joskus vähän. Sähkö on kallista. Mä jätän sitten, jos mietiskelee, pistäisikö sähkö pois päältä meidän öljylämmityksestä. Ei lämmitä. Alkaa tulee vähän lämpöisä. Varma. Mulla on kämpäs kaikki patterit täysillä ja ne ei edes lämmitä paljon joo. Tää mun läppäri, kun prossu käy 90 astet ja näyttis 60 tai 40 astet, niin se on mun takka. Intensiivistä hengittämistä. Mä oon väsynyt. Mä oon synnyt niin paljon teivunnaisia tänään. Just. Toi, kukas näin medikki? Mä. Ellei joku muu sit haluu. Vai me säädään tällä budjetilla lääkintämieskin. Mä oon rynnäkkömiestä joku. Iskussa eteenpäin. Mä kuulen itteni tikkuun läpi. Jumalauta.
Sä tuhisit liian aggressiivisesti. Viis! Mä otin vapauden tyhjentää tämän meidän laatikon ammuksista. On mulkki 1+15 lipasta. Onks mitään, että mitä aseet me käytetään? No mäkin sitä meinasin, että käytettäis samaa pyssyä tai ainakin niinku yhteensopivia panoksia. Ei siellä oo useampia kappaleita niitä samoja pistooleita. No, mä ainakin pystyn 25 lippaallista ennäs kantamaan tähän rinoon, niin... Et mä ainakaan tarvi ketään muuta kantamaan samoja. No... You're my body now. I have advocated your personnel. Täytyy akuttaa TT-33 on niin saatana kiltää. Ärsyttää. Joo. Mä käytän sitä. Niin sitten, mä otan erikoisjoukkueen vanhemman luokapistooli sitten. No niin, ystävät. Ei veli. Olen kuullut nyt teistä tarpeeksi, jotta tiedän. Eli toisin sanoen enää ei ole pakko mitään aksenttia käyttää, mutta... Oi veli. Tosiaan pysää. Pieni kilpailu oli, että vieras veti parhaiten, niin vieras voi tulla sitten täällä käymään. Täällä on toinen arsenaali. No näette kuulee, ei kukaan kertonut tämmöistä mulle. No, heitäs parasta Uganda-aksenttia. Mitä ugandalaiset kuulostaa? Ei kellään ollut Uganda-aksenttia tässä. No heittäkää jotain semmoista niinku ei-länsimaalaista aksenttia, jotain abstraktia meininkiä. Oh yes, brother. We gonna get the drugs and deal the drugs. Okei, okay, toi oli aika hyvä, toi oli aika hyvä. Pidetään mielessä. Vieras on edellä aika vahvoilla. Sieni tulee kans mukana. Täällä nyt ennätään käpälöitä ihmisille. Well, you go near the edge and then you touch down. Toi veri, toi kännissä. Okei, tällä ratkaisulla Aksu ja vieras. Tulkaas tänne mun magiakoppiini. Oi veli. This never ends well. Herättäkää mut, kun jotain tapahtuu. Sitten kun ootte ottanut, tulkaa vaan tänne. Oliko tässä I can hear it in my sleep. Kuka teistä haluaa toimia radio-operaattorina? Olla yhteydessä meikäläiseen. Se ei tarkoita johtajanakki. Okei, sieniä ei vissi ole ainakaan johtohommissa tänään. mä menisin vaan odottaa, että tuolta tulee laatikkoa penkomassa noin kaksikin ei voi keskustella asiasta. Otaanko mä haulikko vai SMG? SMG on varmaan yleisöllisempi. Okay. Mä oon samaa mieltä. Joo, mä oon viimeisenä siinä radio-operaattorilistassa. No niin, kaikilla on nyt sitten varusteet kuosissa. Loistavaa, loistavaa. Mä tykkään siitä, miltä toi jakso näyttää tuo, mikä toi nuo Mac-kympi kans tossa noin istuu. Erittäin tsen. It's a very rough ride here.
Aa, meillä on niinku vaihto-oppilas täällä tänään. Nice. Ui veli. Vast bumpy road. Bussi vaan kieli veli. Hyvättävä veli. Okei, okay, joo. Tulkaa sit tänne vähän näin availee karttaa. Tosiaan tällä metana respawnit löytyy missusta, mutta jos te kuolette, niin te spawnaatte tänne. Te odotatte sitten sitä, että porukka tulee täältä käymään hakemaan teidät. Okei. Okay. Ja kuten näette, täällä on meidän koti. Ja sitten on kolme objektiiviä meillä on. Elikkä täällä on tää plantation-alue. Tiedetään, että siellä on meidän kilpailijoiden toi, miksikä näitä sanotaan, huumilaproi tai vastaava. Että te ostaisi sieltä plantaatioalueelta sen ja räjäytätte paskaksi. Eli joku voisi ottaa sitten räjähteitä. Joo. Laukasimia meillä ei ole, mutta sitten ajastimen kanssa toimii ihan hyvin. Meillä teillä vasta laukasin of M177 tai Duke from the M57 täällä on. Ah, no siinä tapauksessa, ei sitten mitään. Se oli sinne jäänyt näköjään edelliseltä lähetiltä, niin antaa olla. Ja sitten seuraavaksi on toi Tanoa Sugar Company. Siellä on tällä hetkellä diili menossa alas. Tai diili käynnissä. Siellä on sitten kaksi isompaa huumepomoa. Ja meidän on tarkoitus varastaa sitten lähetys heiltä. Kyseessä on morfiinia, medikaalia ja tällaista. Eli lastaatte autoon. Tuo viettä sitä sitten drop-off pointille, joka sijaitsee idän päädyssä tätä mappia. Tosiaan he maksaa meille tästä nyt sitten 20 tonnia, eli 20 semmoista setelinippua, mitä tuolla keississäkin on. Tarkistakaa, että saatte oikean summan. Myöskin se, että älkää kajotko sitten siihen, mitä me ollaan myymässä. Tarkistakaa vaan, että siellä on kaikki tarpeellinen, mutta älkää ottako sitten sieltä keissistä yhtään mitään itsellenne. Koska nämä tyypit vaikuttaa siltä, että ne ei pelaa mitään hassuja pelejä, ne on tosi vakavia. Ja tosiaan meillä on täällä tässä keississä, voitte poistua kartasta, on rahaa. Tiedetään, että poliisi on liikkeellä. Eli jos te näette jonkun partion, mikä on pysähtynyt tielle, voitte koittaa lahjoa. Mut sitten on myöskin suositeltavaa, että jos te päätätte yrittää lahjoa ja keskustella, niin älkää nousko aseesta autosta ainakaan aseiden kanssa. Muuten voi tulla vähän kuumat hetket. Ja vaikka nämä kaksi isompaa huumepomo on lahjonnut myöskin poliiseja, jos tuolla alkaa kauhea rytinä pitkäkestoiseksi, niin on todennäköistä, että sinne sitten saapuu poliisien jonkin sortin iskujoukkoa. Ja jos haluatte tulla käymään sitten täällä takaisin, niin täällä on tosiaan meillä supplysia. Voitte tulla hakemaan resupplysit täältä. Ja autokorjaukset sun muut hoitaa täällä. Jos te löydätte sieltä rahaa tuolta diilipaikalta tai laboratoriosta, niin voitte ottaa itsellenne. Tosiaan käyttäkää toi ihan vaan teitä, että älkää miettikö offroadeja. Okay. Ja tossa on ajoneuvot, mitä teillä on käytettävissä. Noin kaksi eppiä tarvii sitten ainakin Apex DLC. Tai itse asiassa nämä kaikki kamatkin jopa tarvii Apex DLC, niin kaikki lopissa löytyy. Joo. No siis karttakin tätä Apex DLC. Totta, hei muuta. Oi vii. Joo. Okei, elikkä te voitte nyt päättää, haluatteko te mennä tuhoamaan ton kilpailevan huumelapran. Vai mennä ensiksi ottaa sitten ton diilin. Se on ihan up to you.
tosiaan radiolla saa sitten meikäläiseen yhteyttä. Jeps. Toi, kukas meillä haluaisi liidaa? Tää on. Nyt on kovin hiljaista. Mitä sä ahdistelit sitä kaveria siellä? Mä luulen, että ei meidän vaihto-oppilasta nyt ainakaan kannata laittaa niinku... Eiks tää partemies on enemmän vaihto-oppilas nyt tässä tilanteessa, kun se näyttää selvästikin amerikkalaiselta? Mitä näytät amerikkalaiselta? Saa aina farkkushortsit. En mä näe mun naamaa. Yritätkö sanoa, että mulla on ruman haama? Enkö sanonut, että sulla on farkkushortsit jalassa? Jortsit pelkästään. Täällä on lämmin keli. Ei se ole kenkiä edes. No, tuntuu mukavammalta tunnustella tätä puhdasta luonnonmaata. Niin, Amerikan hippi oikein. Kai mä voisin olla. Mulla oli se radiokin valmiiksi. Toi... Toimiiko on radio aina toiminta kokeilitte? Joo. Mä voisin sitten johtajana ottaa nää rahat täältä. Etu. Siinä on sitten vuosbonukset. Palkka on otettu. Sitten voitais... Rautis oli meidän medikki. Siinä oli kaks SMG-sankaria. SMG-sankari voisi olla sininen. Toi medikki kiskus teemmein. Sanoisin, että tämän kaverin ei ainakaan kannata ajella. Joo, ehkä. Sen verran näyttää vähän touhu menevä. Pingi korkealla. Kumimaisesti. Jos sä tällaisia pingää pongeja näyttä täällä. Oi veli, viallinen huku magia kentässä. Toi... Tikku vois kans olla sininen. Ei. Tikku ja rautas voi olla punainen. Okei. Niin, ja näette sitten Tanoukkakylän hautuumaalta, joka sijaitsee tuolla Tanoukan eteläpuolella, Kukkulalla. Voitte sieltä saada hyvän näkyvyyden diilialueelle. Se on todennäköistä, että koska siellä on kaksi huumeponoa, niin siellä voi olla vähän enemmän miehistöäkin avustamassa. Onnea matkaan, tehkää minut rikkaaksi. Joo. Niin. Ja sitten kun olette vienyt reidipaikkaan tonne itään, tuotte rahakeissin minulle, sitten jaetaan voitot. Ja mä varmistan vielä, eikö niistä piti saada 20 setelinippua sitten? Kyllä. Yes. Eikö se ollut 20 tonnia myös? Joo, väylikseen. Yksi nippua tonni. Okay. Mikä täällä vilpittelee? Siellä vieraalla on ydinaseella taustalla. Taustalla. Linkouskone, konelinkous. Kymmenen kymppi vielä. Joku... Valo. Valovilkkuu. No, aurinko nousee. Onko tämä jumala? Näinkö minä? Se on aurinko, se nousee joka aamu. Tuolla se sarastaa puiden päälle. Jumala on minulle näyttänyt valon. Oi vittu. Halleluja, onnea matkaan. Tämä on nyt selkeä voiton merkki. Tämä matkamme tulee menemään onnistuneesti. Olen häviön. Whatever floats your boat. Tähän mahtuu kuski plus 6. Your guess is as good as mine. Oi vili, kaikki puhuu väärän kieli. Oi vittu. So, Danny, it was told to me that you're my guide in this holiday. Yes. That I guess. I am. Yes. I am opas. Okay. I am your jungle opas. Okay. Action holiday. If you need my guidance, I will guide you to that Jesus. Solda. It is what? Safari time. Yes. Okay, yes. I paid many bucks for that.
Nibukadus. Se on 4 paikkaa, jos mä annetaan, että 2 on joo. Tää on 7 kaikkinas. Otetaan nää normiäävit, nää on vähän tuhdimpia kuin se. No sit voi olla vaan mieltä. No, joutuuko täällä ajamaan kulkuneuvojakin? No, hyvä on. Kumpi oli komentoa kulkuneuvo? Tämä on. Onks tossa meidän navigaattorissa särö? Ah, cool. Näköjään. Näköjään. Meillä on radiossa särö. Se on edelliseltä safarilta. Mennäänpäs sitten hoitamaan toi Sugar Companyn mesta ekaaks pois alta. Toimit se mun kartturina sitten. Joo, sen takia meni tähän. Tui vielä ei mitään kartturia tarvitse. Ja sitten... Kun sanot, niin lähdetään. Niin, onko meillä nyt sit räjähtei? Niin, otetteeks me räjähtei? I have some explosives that we thought that would be okay. Mulla on tuo laukasin varoiks. Räjähtee tossa safarimatkalla. No niin, safarikarkei. Mennäänkö me kalastamaankin? Joo. Juu. Käytetään dynamiittia tuo kalojen... Vasemmalle. Understood. Niin varmaan sit kansi pistää se pyssy sinne jonnekin pois sieltä kärestä. Autoinventori voi heittää jos tarvii nostaa autosta. Niin esimerkiksi. Tosin auto täytyy olla pysäksis mut kumminkin. Mä pistin... Nimenomaan sitä just, että jos törmätään johonkin pollariin tai jotain, niin pyssy piiloo. Seison. Tai seisoin. Kannattaa seisoa autossa, tämä on vähän vaarallinen mettäpolku. Sitten kun päästään sinne päätielle, niin mennään siitä vasemmalle. Se mennäänkö muuten semmoista nopeutta, että noin toiset pysyy vaan mukana? En mä tiedä, me menen 120. No ei semmoista vauhtia kuulu. Kyllä ne sieltä tulee. No ei, kun kato mitä nopeammin menee, niin sen niin sanottu turvaväli tarvis olla, että jos... Niin, sekin vielä. Niin ne tulee perseeseen sieltä. Niin. Delete. Ja sit kontrolli niin rullaa. 85, se on tarpeeksi. Et kuulostaa siltä, kun tää koittais vaihtaa vaihetta, mitä on jumissa. No ei oo mun auto. Miks sä ajoit siihen? Käänny vasemmalle. Ei, mut kun ne haluaa selvästikin pysäyttää meitä, vai haluat sä, että me... Kun me oltiin kääntämässä vasemmaa, no, kai me sit jotain. Nyt me ollaan tien sulussa. Pistiis normal. Yes, yes. Very normal, yes, yes. Hyvää päivää, arvon herra. Teillä on komea paita päällä. Sammuttakaa auto. Sammutan auton. Täällä on ihan vitun ruma maalaus tossa autokyljessä, mitä... Joo, tää oli... Työauto, niin ei oo saanut väriä valle, kato. Ei veli, mitä kuuluu? Teillä on näköjään jotain... Vähän kamaa kannus. Well, it is my holiday. It was told to me that I can have fun in this country. Yes, yes, kuulaa se. Shooting target. Moving car. I saw many forests to come here. Yes. Hyvää päivää taas, herra. Tunnetteko tätä on töhö tyyppi tuolta toisesta autosta? Joo. Tää on joku
mukava tuttava. Okei, okei. Mihin te olette matkalla? Oltiin tuonne Tanukaan menossa. Katseltiin vähän maisemia tässä matkalla, että nyt tänne onko... Täällä on näköjään... Hienoa, hienoa toi. One of your guys is täällä... going away. He doesn't like you. Tästä hän lähti vaan tutkimaan, saatiin epäilyttävää tietoa. Aivan. Mihin te olette matkalla? Tuohon Tanukaan. Tanukaan. Tanukaan vai? Mä uskon, että sinne nyt pääsette. Onko täällä mitä tapahtunut, kun toi mies kyllä laitettu tuohon rautoihin tuolla tien vierelle? Ei kuulu teille mitenkään, mutta toi... Aivan, aivan. Kyllä me ehkä voidaan jotain miettiä. Sopiiko hypätä autosta ulos ja mennä tuonne teidän autolle keskustelleen? No, ei meidän sinne asti tarvi edes mennä, voidaan ihan tässä keskustella, että hyppää ulos vaan. Mikäs mun käsien vaivaa? Herra, kommentti. Haamukäsinä se. Se on varmattu tai jotain. Se on hermovika. Vähän joku asevalmius päällä, pitäisikö teillä vähän aivan rentoutua vaan tästä. Ai, se my brain is injured. I have a brain injury. Au. Ei, mitäs tää toi yksi kaveri tuolla autossa nyt oikein pomppailee tollai asemiin? Se on innokas poika. We'll see more of the jungle here, because Mike told me that we are going to jungle. Yrittää katsoa safaria, me luvattu kuulemma haluaisi nähdä safarin täällä, mutta en mä oikein tiedä, kun ei täällä mitään safaria näy. Take it easy, dude. Kyllä me sille safarille pitää. Joo. Mitenkäs me nyt sitten hoidettais tää asia? En mä tiedä, sulta vois tipahtaa tohon maahan jotakin mystistä. Joo, se voi olla, että sieltä tipahtais. En mä tiedä, mulla on taskuissa vähän reikki. Miten siellä nyt tommoista tippuu? Voi hitsi. Aika moista teet tämmöstä niinku löytyy, mut... Ei mitään. Hyvän ilo ja kannattaa pysyä kokerituotantoalueelta pois vaan. Joo. Sieltä ei löydy aika safaria. Joo, siellä ainakin tänään aika vilkas päivä, että näkyy, että siellä on jotain 20 kaveria töissä tällä hetkellä. 20? Tarvii pitää mielessä, että ei eksytä sinne ainakaan lähistöllä. Illan jatkoi pojat, illan jatkoi. Samoin. Jatketaan vaan sitten. Ihan saatiin tästä mennä suoraan. Joo. Kyllä niin, mennä se verille. Eikö se ole varmaan nyt kuitenkin? Olisi vähän melkein tehnyt miljoonaa suhteen siellä. Ei se nyt olisi ollut hirveen hyvä. Ei olisi. Mä ajetaan sinne hautausmaalle sitten. Eli. Yes. Vasemmalle puolta ja sitten. Not yet. Vasemmalle. Sitten mä seuraavassa yhteyksessä suoraan. Not yet, maybe later. Sitten vasemmalta hiekkatielle. Onneks mä auto on kestävä? Se on siinä oikealla tossa. Mä tossa. Mennäks mehän hautausmaalle? Sitten kun aurinko laskee, pääset nukkumaan jonnekin. Oh veli. Joo, jatketaan se eteenpäin sit ajamista vaan. Ai, okei. Ei, mutta tähän ammuttava jää. Totta tuoki. Okei, menoks. Onks tää hyvä kohta, vai jatketaanko me vielä? En mä... Vähän tarvii pohtia, että mitä me nyt sitten, kun jos ne näin lähelle ei halua, että me tullaan, että... What the fuck? Mä vedän ton talon takia, jos on mitä pitää mennä. Hop! Ja vedäkää sinne suuntaan. Tarviiks meidät näin paljon, kun me oltiin jo yhden talon takana. Nyt me ollaan muutaman talon takana, no niin, suunnitelmia. Easy. Eli me oltiin nyt tuolla hautausmaalla ja poit... Mitä me tultiin hakemaan? There is no roof, brother. Miten tänne, että kaikki kuulee? The nature is your race, even. Rauhassa. No, jos me... Ajatus mulla olisi nyt, että kierrättäis tonne westipuolelle. Koska tää vitu koko maasto tossa sen edessä tällä puolella on ihan vaan
ihan vaan tota avointa, niin jos me kierrättäis tuolta niinku teitä pitkin tonne taakse. Tuli paska väri kyllä. Teitä? Eli niinku enät? Tuolta niinku takakautta. Tuolta vaan. No, sä kirjoitit johonkin vitun side-chattiin sen, niinku group-chattiin. Ne mulla on joku verkana vaan. Ah, niin tollain reitti. Siis me paadetaan vaan tosta edestä ja kierretään sieltä takakautta, siellä vähän enemmän suojaa sit. Osaatteko se navigoida sinne? Kai. Se tarvitsi ajaa vähän niinku liian lujaa, et mä ehdin antamaan oikealla vasen ohjeita, kun mulla onkaan niin paljon. Pensaa siis nuo oikealla. Pensa-asemalta oikealle ja sitten ei karisteis oikealle sen jälkeen tonne hiekkatielle. Niin, että voi olla. Ei pensa sun. Lähetäks me sit etenemään? Koit sieni ottaa ase kätteen tai pistää pois ja sitten takas. Eikö se sit korjaa tosun? Ei sillä ole mitään merkitystä oikeestaan. Hyvä väliin, nyt meillä lujaa. Onneks se suunnitelma on mukaan lähteä tänne päin? No se menee samaan reittiin, molemmat tiet. Mennään nyt vaan. Okei. Ois on se kiva olla, että me oltais menty ekaks, niin olis ollut jotain tietoa, että mitä jää sen jälkeen, kun päästään sinne. Onks sä ajattis kyydissä on? On, menoks. Mennäänkö me nyt samaan sit? Vaikka. Ei sieltä ainakaan ampumista kuulunut nyt. Speed limitteri paisuu. Sitten bensa-asemalle asti. Ehä. Zeus pisti DC. Siis onko mennä oikea turinkäs vähän puhjennut? En tiiä, onko sä että osunut johonkin? Kyllä se johonkin osu. Kun ne ampui, niin ei olisi kuhkeessa rengasta. No se voi olla. Tästä mentiin oikeasta. Helvetin hienosta ammuttu kyllä sit tältä matkalta. Mä veikkaan, että sillä oli unohtunut laittaa niillä jotain kerralla soldfireen. No. Et näin kun näki vaan sieltä asti, vaikka ei ollut tarkoitus. No kyllä se känittääkin oikein rankasta. Mun on maihan tän telu keitekarttaa enää. Mitä kaiken aikaa piksaa vasemmalle vähän. Jos sä ohjaat hiirellä, niin sähän voit koko ajan pitää hiirtä vähän se on. No. Hiiriohjaus ei resettaa niin nopeasti. Kyllä ohjata AVS-tä. Joo, mutta tällaisissa tapauksissa hiiri voi olla vähän parempi, kun se täältä vähän pehmeämpää. Ei tarvi kovaa töksähtää. Mä tykkään töksähtää. Tää on aika pitkään täytty tätä tietä. Tää menee aika pitkälle. Se tulee jossain tuo alamäessä. Tässä on ainakin yksi tie jo. No. Me kuljetaan vähän hitaammin, kun ne osu toiseen meidän eturenkaista. Se osuttu johonkin joo joo. Ei kun ne osu meidän, ne ampuu meidän eturengasta. Joo joo. Ripplas meidän kulkuun ne on. Eli sit seuraavasta risteyksestä oikealle. Joo. Sit sen jälkeen vasemmalle ja sit taas oikealle. Tai itse asiassa, niin noin jatkomatkaa joo. Noin jatkomatkaa, oikein tästä piti kääntyä. Mennään vissiin niitä perään, ettei ne katoa jonnekin. Joo. Ne vaan vissiin radioyhteyttä kumminkaan. Niin... Ei oo. Ei oo. Ainoastaan iso... Töötikä ei vissiin kuulu hirveen... Ei varmaan. Tulee pieni töötti. Noniin, nyt ne tajus. En tajunnu.
Ei kun takas. Kuuleks mä tätä puhetta noita nyt kulkuneen vastaan? Joo. Mä en kuule. Tästä on se maa. Sitten taas vasemmalle. Vähän tosta. Menit yliaikasi. Okei. Okay. Mä puitte toisaalta vaan tien. Korjattu. Joo. Mennään suoraan tästäkin vaan. Mä täysin kadottaa ne meidän perästä. Kyllä ne hiekkapilveen perustella. Okay. Tää tie päättyy tähän, niin pysytään sitten on tie päällä. Tää mä tiedän nähdäkö se sokeri tehtää. Pysyä tähän vaan. Joo, idea olikin, että laitan sen tähän. Ah, is this the walking part? Yes, yes. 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 I'm very excited to see such place as the sugar factory, because we don't have those things in my home country. No, mitä vittua mun ase katos? Se putos lattialle jostain syystä. Mitä vittua? No, se on taas sen kunhan me tuhoitaan joku. Jos viitti venäätte sen verran, että mä käyn kusella. No, mä vaihan renkaan. Ja se oli takarengas. Joo, se oli takarengas. Ja se ei muuten ollut pahassa kunnossa. Mä arvasin, että siinä pyykkit kunnian, kun ratiskaa kusella saatais. Rengas on valmis sekunnin päästä. Valmis. Niin ainakin 2 sekuntia. Yes. Täällä on taas... Ei niitä älyköitä varmaan nyt sieltä katolta löydy. Oi veli, en tyhjä rekkö. Oh, he's the safari guy. For oh, some reason he lives. Gun. No, he is extremely suspicious. Shoot him down. Oi veli, onks se paikallinen? Missä mun ammukset nyt sitten on? Ei sulla niitä koska kolkka. Sä voit hakea sitä aseet, jos sä haluat. Mulla oli 25 lippaalista, mulla katos ne kaikki ammukset. Pinkidi boy. Look like the sugar factory has noticed our business here. Eiku jaa, okei, okay, mä olin laittanut liivin tonne autoihin, oli siellä. Sorry. Pakakkaas perseelämästä alkoi vaan. Shout. Ei ole shout. 140, ehkä 150. 150 katolta. Ai mulle lipas tällä rattina. Hätkönen, eiku mulle varmistin. Ai. Tää ei oo kyllä nyt optimaalinen. Okei, okay, mä oon takasin ja johti, kun sai osuma. Aksu. Mitä? Se on hienoa, kun kiipeillään sinne katolle kaatumaan. Mm-hmm. Oho, metsässä on. Come on. Mitä? Oi veli kuuli sinne metsää. Nyt taes käydä huonosta tikulla. Kuinni? Joo, mikä dragaamisella oli pikanappi? Tähän juu. Se täytyy bindata erikseen. Mulla se on shift H. No, voiko se dragaat on sit tuolta, kun siihen ei pääse self-interactilla? Ei kun täällä näin, rauttis sisällä, tässä näin. Aa, no. Räkää se sieltä pois, kun se on siellä seinässä se interakti. Miks mä haluan tikkua? Mulla se näkyy tuolla toisella puolella tuota rakennusta. Hakee se sieltä tai parantele sitä sinne sit. Joo, täällä se on. Okei, okay, parantele sitä siellä sit. Joo, tikku saattaa sit olla dead. No niin kuin sä et hoitanut ollenkaan. No kun se niinku meni siihen lattian sisään, mä koitin trageä, no en mä nähnyt, kun mä trageäsin sitä, sit kun päästiin irti, niin nyt voi ottaa doktäkin. Plussi, eipä tietenkään, CPR.
pulssi. Eipä ollut kuollut. Joo. Okei, 120. Aika herät. Aksu herel. Fuck, that is a plentiful of herkes. Tarvitseeko sä morfii, sulla on severe? I can put it myself. Okei. Okay. Jumalauta, oikein kunnon marksimaani. Noni, jos kaikki on pystyssä, niin lähdetään juoksemaan kotiinpäin. Tunnen kipua, mutta se kuuluu asiaan. Kuuluukin. Häh? Wow, wow, wow. Follow our lead, Aksu. Tää niitten rice field. Tää peli bugaa jää vitus. Tää vieläkin hengissä. Aksu, pistäpä tota Ace Headbug fixi sieltä. Kyllä hengissä vieläkin. Haulikoita. Niillä on vähän raskaampaa kalustoa näköjään. No nyt se kuoli. Tää on haulikko. Onks joku maassa? Joku on maassa. Ei se ollut, se oli niin paskia. Hetkonen, ei ollut. Ne on käynyt se bugi, et tikku on jumis. Tossa mulla yhdessä kohtaa ja se puhuu. Joo, mulla on Aktsun kanssa sama. Joo. Onks tää nyt sitten joku maas? Fucking hell. Mä en tota näe enkä kuule Aktsua sitten, se on mulla murulla, se on vieläkin vaikuttamana. Mulla se näkyy, se on nyt... Se on niin näkyy, mutta mulla se ei näy. Joo. Joo. Annoin vaan tietää, että... Joo. ...näe Aktsua. Joo, meidän täyttyy. Aksu, koitais laittaa headbox fixi. Headbox fixi? Niin, koitais toimii. Joo, sieltä asetuksista. Mä tiedä. Sieni, näetkö tää Aksua vieläkään? Ei. No. Maksu puhuttu. Varmaa. Edetäis mä alamäkeen, päästään rakennustankin luo, niin vähän sulle hempaa. Vittu mun staminalla oikein käy. Portille ja portille. Se on aite ja siinä on aite, se on reikä. Hikka. Mä juon aika paljon kahvia tänään ja sitten syönytkin. Ei että. Ja sieltä näyttää. Mä reconnectaan, jos se korjaisi tuon Aktsu jo tunne mut. Ok. Otin kamat tähän pinoon. Joo, voitte jatkaa. Joo. Ammuksia 120.
That's some angry fire. This is a funny, fascinating place. No place like here. Yes, yes. These are also very good actors that are placed here. Very good actors, yes. And very realistic. Eptic, sweetie, sweetie. Woo, woo. And the flowbacks that they carry, they are very good. Super. I think there's some up. Upwards, maybe. Siinä on... Siinä osun takana oli yks paskeinen peli. Video. Oi veli, mä löysin kamaat. Veli, siinä on laatikko veli. Hyvä, ei sitä. Mitteen kautta. Mä ainakin tiedän mitä mä otan. No, ACP. Probably not. Hei. Nyt mulla kuuluu aksu ainakin. Yes, yes. Täällä tyyppillä on 15 rahaa ja mä löysin 3/4. Just a second, just a second. Mihin vittu mun ase nyt sit meni? Mikä tää nyt on tää juttu, että mun ase katoilee koko ajan? Ei ole. Se on se, mikä mä heitin pois. Can we take one of the SUVs? Mä et sä voi ottaa sitä, jos mulle ei oo asettanut lainkaan sitten. Guys, as you Postman. Ai nyt se on mun inventorissa kuitenkin. No, vittu, postman! Wait Can we take the subway? Yes. Suhteen hie. Let's take... Where is drugs? Oi. I have that, the drugs here, here. Boys, so here. That here. This car. This here car. Mut missä varmaan... ne huumeet on, mikä no tos... mä piti ottaa? Well, the fucking trucks are here, don't you hear me? Siellä oli kauheet määrät jotain fucking muuta. Fucking trucks, take them out the fucking shit. Eikö se koko laatikko, mikä piti viedä, että missä sit on? Okei. Ei veli. Meidän piti räjäyttää täältä jotain. Mitäs täällä ei on? Vie, ei täältä vie. Eikö? Tää piti varastaa vaan. Täällä ei ollu mitään. Okei. Okay. Niin toi bumbuun meinas sitä, että pitää vaan ampua. Näin se oli joku... Joku vaan oli joku. Niin ja tiedoks mulla on nyt sitten 2/3/3. No heitä ne vittuun, me ei tarvitse mitään radioita. Ei ettei oo kuulin. Mitä? Roikunko mä tässä? Mitä vittu? Mä en oo varma, että haluatko mä kyytiin. Täällä me vaan roikutaan. Mitäs tikulta? Fucking ja. Get in, it is not that hard. It is extremely hard, eh? Well, get in that seat and then you can do the ace menu thing. I am extremely important. I can't even... Joo. This fucking... group gets one star in the trip advisor.
I didn't even learn anything about the sugar factory. Well, there wasn't any sugar, so... Well, fuck that shit. I want to see the jungle. We are in the jungle. We aren't going in the jungle towards tigers and some other stuff. But I was promised my... People who sold me this trip told me that there is a jungle. Well, go ahead, there is a jungle. Did you get the cargo out? No one has to take it. Vittu. Good thing. I take this car again. Yes. Hate this guy already, but it's okay. Oi veli, oksetuksen makku kurkussa veli. Mä tiedän miks mä kävelen näitä pistoilla. Well, maybe don't eat that many leivon naista. Rautis, ethän sä ottanut yhtään mitään sieltä? En, katoin vaan mitä siellä on. Okei. Okay. Ehkä on hyvä idea katsella mitä siellä on. Okei, okay, ja liikutan. Otetaanpa tuon vararengaskin tuolta vielä. Just in case. No, hyvä on, mä hyppään kuiskin paikalle ja organisoin itteni. Hybridin piste MP3. Mä heitin sieni sun aseen tänne auton sisälle. Ja... Joo, ei kyllä mulla olikin spavannut sit se fucking rinnoutunut taskuun. No täällä on nyt ylimääräinen täydys trackeri. Mistä sä Rautista on otit? Tästä autosta. Mä otin sieltä jo yhden. Minkä? Renkaan. Mä otin sieltä pihalle varrenkaan ja sit Rautista aikoo jostain toisenkin. No mä liipaastan. Mitä ihmettä? Revi persistä. Antaako sulle se 3-4-3 vai 1-5-2 siilu sulle, sieni? 1-5-2. Okei. Okay. Eli otatko se radiota turjaa? Hyvä. Lipastettu. Sitten hältissä lippailla tarjotaan jotain. Sitten voi tai tarvitteko mitään tuolta kotoa? Ei varmaan. Ei nyt varsinaisesti, mä vaan heitän kyllä kimpalisteriin. En tarvitse mäkään. No niin, lähdetään matkaan. Tommonen reippi takaisin päin. Wow, mitä hää? Enkinä hajosi, hyppään pihalle ammuun. Ilmeisesti ne ei tykänny. Meidän pitää todennäköisesti, että... No niin. Mä pitää napata toi auto siitä meneestä. Ai Rautis otti tästä renkaa irti. No eipä täällä nyt niin nopeasti lähetäkään sitten. Mä koetan ajaa sitä, jos se liikkuu. Se on se oikee vasen rengas. Mun tarvii sieltää se laatikko tästä autosta. Joku unloidaan laatikko, sieltä puskee lisää. What's the problem here? Our engine is absolutely toast. Fuck. Missä se laatikko nyt on tossa? Ja tosia. Auto on sisällä. En ole voi nousi. Ikku, missä sinä olet nyt, kun sanoin, että auto on nouse? Se on meidän takana. Tikku on maassa, mä otan se. En ole maassa, rautistuu takaisin. No vittu, saatana tätä peliä. Sä olisit... Okei, ymmärrän. Mä vaan kyytiin, mä menen driverille. Okei. Okay. Noin. Ei, okei, okay. Ei vielä. Noin, mä pääsen kyytiin ja sit jatketaan. Joo, menoks. Mä nappasin ammuksia nopeen mukaan, kun mun niitä alkoi loppumaan. Joo. Sitä varten mä kysyin, että haluatte joku kertoa hommis, kun se on siinä matkavaralla. En mä varmaan kannata käydä kumminkaan. Eikö se ole vähän nopeampaa? Tästä on muuten yksi rengas taas vähän. Niin on, kun ei oo aikaa nyt, kun Rautta siirrotti sen tästä. Joo.
Mä luulen, että te vaihditte se renkaa, mutta te vaihditte karkon vai? Joo, karko vissiin vaan. No, jos me pysätään johonkin, niin me voidaan sit vaihtaa. Sen takia mä itseasiassa menin hakemaan sitä ammuksia, kun mä ajattelin, että te vaihdatte rengasta siellä. Okay. Piti, nopeasti piti lähteä, mutta en päästy viimeisellä autolla lähteä nopeasti, kun joku oli irrottanut renkaita. Niin. Joo, mennään takas vaan sitä reittiä, mitä tultiinkin. Niin nopeasti kuin pääsee. Pitääks mä en parkkerata jonnekin ja katsoa, oliks tosta yksi rengas vaan pois? On tästä yksi rengas vaan siis. Jos me pysäytetään, otetaan tästä takautosta rengas. Karkosta siis. Joo, siellä on kaksi rengas muutenkin kuin kaksi. Okay. Se ei tapahtu sinne mun mielestä. Okay. Pysähtykää. Pull out. Pysähtykää. Mitä sipsejä sä syö? Ja matka jatkuu. Okei. Tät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 
antaa mennä. Se oli kaksi kannarpasitynääkin. Ne on tuolla takakontissa. Okay. Juu, niin joo. Sillä on joku reittikin piirretty karttaan. Mä koitin jos miettii. Okay. Tällä bensaseman vierellä. Vaan vasemmalle vaan bensaseman. Niin ja, ja jos me tarvitaan lisää hynää, niin täällä autossa 15. Mä löysin yhdeltä tyypiltä. Joo, mä otin niitä sieltä reppuun sen valta, jos on täällä tota hylkää täällä. Joo. Muista, että siellä tulee se tota poliisipartiokin sitten jossain kohtaa. Eli pitäisikö mä tehdä joku kurvi jonnekin? Ehkä ei kansi, ne saattaa ampua. Joo, näköjään ei ollut. Sitten kun näkyy oikealla... Eiku hetkonen, mennään me nyt ekaksi pudottaa nää vai... Eiks me kärätä eka pudottaa ja sit mennään... Pudotetaan ensin. Turha kärrätä... arvokasta kamaa. Kai sit vaan jatketaan suoraan tätä tietä, kunnes tulee teeristeys.
oikee vai vasen siitä? Eikö hetkinen? Ei tää ole teeristöä. Ei olekaan. Kavattaa samaa asfalttitietä. Kuvaa kun lähdet eristeys, niin siitä oikealla. Näettekö te niitä muita siellä? Ootas. Joo. Tulee. Hetkinen. Kuinka, missä kohin on? Tossa joku 40 metriä takana, mä en tiedä miksi ne on pysähtynyt. No okei. Okay. Juu, saa men. Mä en nähnyt mun kulmasta, niin mä mietin, että voitais välätty pidempään, mutta jos ne kerran on ihan tarpeeksi lähellä, niin sitten... Ne pysähtyi jostain syystä siihen aika kauaksi. Ettei niillä mitään ongelmaa. Venä, pysytään nyt, että tulee varmasti sieltä kunnolle. Et jos ne ei tuu, niin mä... Tai jos ne taas nyt jokin 40 metrin päähän. Oi veli, mä meni ohi. Close rear door, no niin. Huhuhu, vittu. Melkein sai jo sydäri tosta. For real. Okei. Kyllä tää nyt vettää... Kyllä tää nyt vettääkin hemmetis tuo kumilenkki. Ei, ei oo näkynyt pitkään aikaa enää. No, siitä voi ruveta sanoa kertaan. Jop! Jop, siinä. Käläistävä. Kuinka me ollaan huolissaan? Meillä on korkea pinki. Joo, no, mä vähän kiihdytin tähtiä. Mitäs se speed limiteri päällä, niin et voi kiihdyttää vaikka sun? Olisin mä jo. 80 limiteri. Mulla ajatti 180kin vaiheittain. Mistä 180 se limiteri? Ei me tarvi mennä lyhyjään. Se on hyvä tapa vaan paskoa autolla, kun tulee sen rankkikäydä. He is right, you know. Juu, saa taidottua niin kauan, kunnes tulee poliisia tuosta. Se oli desu kautta. Niin. En mä tiedä, se 80 vaikuttaa siihen. Se oli vielä semmonen, että sä näit sen tarpeeksi ajoissa. Jos se olisi tullut samaa linjaa mukaan, niin mä en ois saanut päästöpistettä. Se tuli sifiin. Ainakin se mulle lukas semmonen kovaa, että mä näin sen vilahti ja katos. Ehkä se on tullut kaupasta. Sitten päästään tuonne päätielle, niin vasemmalle. Tuo toisen auton perässä tulee joku auto, aika kovaa. Punainen vai?
punainen auto, joo. No sit lähden tää päin. Tota, jossain tässä kohti, tässä kääntyy oikealle sitten. Varmaan tuolla. Mä en jää katsoi, oliks siinä naissiviilikin? Kyllä täällä ajaa oikealla, niin mitä? Tässä kohti. Joo, sanotaan erikseen, jos mennään offroadiin. Oikee. Hoi veli, mitä pötte? Märsin näyttää, mitä saa ajaa. Onko se punainen auto, niin se meni ohi. Ei, ehkä me ei tarvi ajaa tänne ruumiiden viereen suoraan. Sillä tekee diiniä tänne. Ehkä tää ei oo hirveen fiksua vaan ajaa tää. Mä oon se fiksua. Mulla on nyt normaali pitkä näköjään. Ottakaa asiat esille, mut pitäkää ne matalana. Älkää osoitelko. Mä löytän sen piiloon. Säättekö tässä kraitin ulos? Ei oo tästä vielä. Mä voin vahtia sitä. Älkää ottako sitä ulos sieltä vielä. Joo. Hello, Thor. Pidä se ase matalana. Mä pidän sitä koko ajan matalana. Anna C, että sä kävelet, että sä autot mennä sille. Joo. Oh. Hello. We are here to trade. We bring good stuff. Yes. It's around. Käykö pikku hakea sen laatu? You have the money? I don't see the money. You don't need to see anything yet. Tell your people to stay close. Tuukko? Joo, sä tuut sieltä. Tuu säkin rauttis vaan vielä. Okay. And so, so you don't get any kind of weird ideas, we have a sniper's positions. No, no problem. Anyone raises a gun gets shot. Understood? Okay. We're not here to cause trouble. Drop the product here. Yeah, drop it here. I will check it. Okay, I'll get it. Rautis, se laatikko on tässä. Ai, so... Niin jos oli varmaan tikul kannasta jotain. So, people we are dealing with. Okay, okay, check, check, check. Yes, yes, yes. Okay, now carry it to the boat. So you have the money? I do. May we see the money? When I say so. Did you run into any trouble? No. Yeah, neither did we. Do you want it on the dock? Yeah, leave it on the dock. Nice boat you have. You can leave it there. Here's the money. And because you were such a good people, we pay you in full. Lovely. Nice hat. All right, pleasure working with you. Take the case.
Keep the money in the case. Ah. Alright. You give that case to your boss? Yes. Thank you. It's a very nice case too. It is. Tell him we send our regards. Yes. Thank you. Yes, thank you. Just keep on walking. No need to watch back. Nice hat, man. Nice face paint. You fucking what, mate? Well, he wasn't that much of a joy. Fucking people these days. Only killing and no fun. En mä nähnyt mitään sniperia. Hetkona, mä oon... Se sniperi saattoi olla ihan miss vaan, et yhtyviisö voi olla paskaa ja tot. Kyllä mä uskon, että täällä jossain... Joutuu... Mä välttämättä spottaa jossain jollekin. Se on aika vaikea spottaa, se on joku killiäkin täällä. Niin. Mä katsoin mun mielestä kohdat, minne sinä olisi pitänyt, että se on joko tällä puolella tai se on joku, koska noin on molemmat rannikot oli kalajalla. Mitä sitten? Vasen. Varmaan samaa reittiä takas. Onhan sulla sen nopeusrajoitus taas 80. Satasessa. Joo, kai se tästä tieli alkoi. On hyvä pitää yllä, jos sieltä tulee jotain kimppuun. Mennään tätä tietä pitkin itse asiassa. Sulla päästään vähän mukavammin tuota rannikkoa pitkin. Okay. Lähemmäksi. Käydään varmaan heittää nää tänne kotiaikaksi. Joo. Selvä. Pysytään sit sääs jonkin tien varten, koska mä otin ne rahat ulos sieltä laatikossa, niin kuin se sanoi, että ottaa laatikon kokonaan mukaan. Joo, jätä tähän risteykseen, missä joku siviili voi tulla meidän päin. No sit mä en muista. Se liikuita pötee. Helvetti rautis juoksee. Oliko rautis? Mä tiedän. Mitä helvettiä te teette oikein? Mä otin ne rahat ulos sieltä laatikosta ennen kuin se sanoi, että otetaan se koko laatikon, niin mä laitan ne takaisin. Kunhan tää nyt antaa sun siirtää yhtään mitään. Mihinkä se rautis ne lähti? No miksi se lähti juoksemaan tohon suuntaan? Mä oon ottanut onkeeni. Muistaaksä se Jugun se Afrika reissu? Joku se meidän informanti auto posahti, vaikkei me sitä ootettu. Well, it was still my seikkailu, not Jugu. Hey, whatever. Yes. Ota tää reppu, laitan nää rahat sieltä tonne. Laita 20 seteliä tonne. Fucking I can hear the cops already up. Coming. Up. Oh shit. Fucking shoot those fucking guys, they don't know anything. Oh. Mitä Hello. Täällä tapahtuu? Kauheat rytinä ollaan kuultu. Rytinä? Täältä on kuultu. Kauheata. Saattaa kuulua se kaveri, missä meillä radiossa puhuttiin, että on joku hermo-ongelma, että kun siellä kädet vaan pysyy niinku. Joo, se olen minä. Kyllä. Joo. Toi, mitäs teillä täällä on? Meillä on tässä vähän auto-ongelmia oli. Oho. Teillä on täällä vähän kaiken näköistä. Ei kai. Toi. Kyllä asia nyt on vähän sillä, että teidän kaveria ei kannata kauhean sitä sun osoitella. Tää nyt näyttää niinku siltä, että tämähän on niinku evidenssi. Fucking guy is here alone and I'm just gonna let him do that.
Joo, mä ajattelen kans jo ampuu se. Pudota se reppu. Mä vaihdetaan reput takas. Tää liikkeelle nopeasti. Joo, okay. Vaihdetaan reput nyt vaan äkkiä. Perkele. There you go. In the ground. So. Missä se nyt on sitten se mun reppu? Fucking here. Tossa. Joku lähtee penkomaan sieltä tosta. Laitatteko sen auton tota... Autoon ton laatikon sitten. Ja mä siirrän laatikon autoon. Sit Rautis, missä sä oot? Mä oon täällä sijainen vieressä. Anna vittu. Meillä meni ottaa ihan sitä vitun reppua, no niin. Nyt vähätä. Can we send a message? Mikä message? Mikä message? Explosive message. Joo, laita se ajasti. Mä rahaa tän ruuun. Älä vietä liikaa aikaa. Laita siis se on... ajasti vaan joku minuutti tai kaksi minuuttia. Kaikki muut autoihin. Okei, okay, näistä. Mitä siellä Lodius solmuu muuta kuin hynää? Ei mitään muuta kuin hynää. Joo. Siis missä Lodius tuossa, mikä meillä nyt on vai? Niin. Hynää siellä valio. Joo. En tiedä mikä toi homma, oliko se... Joo, oli kyllä aika mielenkiintoinen, et... Kyllä mä niinku jossain mielessä ymmärrän, että pollarei vois vähän ihmetyttää, että tyypillä on semmonen hermo-ongelma, että käre pysyy ojos koko ajan. Mut iso kasar hynää ei niin ja toisaan meillä oli kyllä aseitakin, mut... Niin mä mietin enemmän että se tulee seittää meidän kuuden. Viiden miehen keskellä jollain kaikilla on aseistusta ja rupee kiskomaan tämän hynin ja... Se oli selvä kuulemma. Mä mietin, että varmaan kun me käytiin siellä hakees ne huumeen, niin varmaan meinas sitä, että siellä oli rytinää. Pitäisikö kakkosauto vähän nyt turvaväliin paremmin? Onks ne ok? Kyllä se pitää koko ajan. Se ajo meidän ohi. Se ei just melkein ajo meihin kiinni. Say what? Onks se ok? Kyllä se auto tuolla kaukan perässä tulee. Nyt kyllä paukkuu aika lailla. No niin, poliisin kartti. Oi jumala! Ooo! No ajetaan nyt sitten. No niin, ei meillä aikaa. Kulu. Meillä ei enää puhutailla kirjoilla täällä vielä. Asataanko me jatkaa tätä tietä, jos me ollaan no, tehty tässä kertoo. Näin meinasin justiin, että koskahan me tullaan siihen risteykseen, missä meidän pitäis kääntyä pois. Okay. Mä otan limitterin kanssa. Se on varmaan tuolla, mutta just edessä. Tulee mutka, missä pitää kääntää oikealle. Eli tossa joo, tästä oikealle. Tää vissiin aseistäytyneenä, että se voisi ampua. No, mä pystyn täältä perästä kyllä ampua. Okei, okay, hyvä. Mä vaan meinaan sitä, että jos joku hakkee me kippu, niin sä pystyt ampumaan. Joo. Sä ajat suoraan sinne labraan sisälle nyt. Okay. Me ei jättä suoraan, mä sanoin, että ajetaan suoraan. Mä kuulin, eikä ne oo poliiseja. Kai me jäädään tähän tappelemaan sitten. Nyt pysää. Kai me jäädään tähän tappelemaan sitten. Ai. No nyt me ollaan tässä. Mitäs? No nyt me ollaan tässä. Nyt me tapellaan sitten. Missähän se toinen auto nyt sitten? Ammuksi. Ai se toinen auto ajo sinne mihin sä käännyit ekaksi. Siellä nyt tappelee sitten.
No mennään tukemaan niitä. Ne ei nähnyt, että sä käännyit pois sieltä. Joo. Mistä kannan ampuu? Ei saatteko sanoa? Okei, mä näen. Älä ammu niitä meidän omia sieltä sitten. Sä ammuit just sinne, missä ne meidän omat oli. Onks ne tuolle asti? Ne on siellä parastolla asti. Okei. No onneksi mä en vissi osunut. No ne heiluttelee siellä. Meidän välissä oli tossa palmupuissa vihollisia. Okei. Miten ne tonne asti saatti? Se tie, mihin sä ekaks käännyit, se johtaa tonne asti. Ei, mä mietin vaan, että miksi tänne tonne. Joo. Lähetäks mä autolla vai mennäks mä olen? Mennään jalan vaan. Mä en hämmennyin, kun sä menit kattoo rautista. Joo, eli sammuttaa se auto. Itseasiassa rautis, aja se auto tänne alamäkeen, ettei se jää sinne tielle. Ok. Mä en puhuks ne meidän kaverit niitä. Palmupuissa. Siihen vaan se auto, joo. Juu. Wow, wow, wow. Jatketaan vaan. Käytä puhe sanoja ja ääntä. Mistä sua ammutaan, mikä sua ampuu? En tiedä. Sit voi vaikka sanoa ihan vaan, että mua ammutaan. Tai mun huosu. Joo. Sieni. Joo, hyvä. Ketkä laitaa eteenpäin? Joo. Onko hyvä, en ampunut yhtäkään meistä. Mulla on nyt 3-4-3-3. Sä voit tiputtaa ne kaikki, en mä käytä niitä kuitenkaan. Turhaa painoa vaan. Fine. Täällä on joku maa. Mitä tikku? Mitä tikku? Siellä on joku maa. Haluatko he lähteä hakemaan sitä meidän autoa? Jaa, kato taas. Rautis voi lähteä tota. Eikö rautis mene sitä paikkaa, sitä kaatunut tota nyt. Okay. Eikö rautis on mediikki, sä voit mennä hakemaan sen auton. Joo.
siellä pulssikin näköjään. Oliko mä pumppasin sitä hiukan? Okei, ja tästä. A lot of blood, okei, eli annetaan tosta. Ihan huonommasta päästä. Yli. No niin, nyt on aksu pystys. Otti vähän luotiin veli. Ei tikku löydä sitä meidän autoa. Löysä. Ei löytä. Penepäjäkö? Väärä auto. Jos kyllä teidän auto oli jossain näkyvissä. Mä pyysin rauttista ajaa se tohon alamäkeen, ettei se oo siinä tiellä näkyvissä. Aha. Tikku ei vissiin kuulu, kun mä sanoin sen vieressä. Ei kai sitten. Eiku nyt se taitaa löytää se. Nyt se löytyy. Joo, se löysi. Aktsukin on hereillä. Joo. Ah. Jumalauta. Laitoinko sä pommeja vielä? Best. Yes, I go put them. Montako pommia sulla on? 3 bombs. Laita yksi sinne sisälle. Siellä on poliiseja. Yksi tän auton viereen ja yksi on pakun viereen. Well, why don't we take the car this one? Because our car poliis. Is fucked. Siellä on poliiseja tulos kohta. No ottakaapa nämä vaatikot and load the crates. Mukaan kanssa. Joo. No sitten. Joo, pitää sen sisälle kaksi ja pakuvereyksi. Pitäisikö ne pommit virittää näin pitkällä timerillä jo? Eiks meillä ollut triggeri? Mulla on triggeri. Understood. Mitä te teette näille kraiteille? Eiks ne kannattais vaan loadata? No, loadataan, mä pistänkin. No joku kähmii tätä täällä. Aa. Mä en tiedä vaan mahtuuks näitä. Mä nappasin sen uudestaan. Lataan. Guys ready for the show? Perpa, I put the last. Next karkat valmiina. Pakun viereen tonne. Yes, paku is taken care of. Okei, okay, pistä tonne sisälle toinenkin vaan sitten, siellä on aika paljon tavaraa. Okei, okay, okei. Okay. Tätä laatikkoa ei pysty tota lastaamaan, niin mä kannan sen sisälle sit kans. Häh? Mä kannan tän sisälle räjäytettäväks, kun ei tää mahdu autoon. Okei. Okay. I loot it a little bit. Sitten kaikki autoa, joille ei oo mitään muuta nyt. No mäkin katon nopea täältä. Eiks vieras se auto ollut paskana? Ei niin paskana. Joo. Okay. No eli syöty. Fuck. Oliks toi sinä? Didn't have olin. Ammo for the fucking thing. Rappista ei yeah, eikä. No ammunition. No niin, 10 sekuntia kaikki autoissa ja auto liikkeä. Jop. Ei jumma, jumma. Maailmassa, niin tää on sitten kaikki kyydissä. No niin, nyt on kaikki kyydissä. Muista sitten nyt vasemmalla sieltä risteyksestä, siellä tien päässä. Puskee, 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 läpi, läpi, läpi. Wow, wow, wow. Joo. Eka selitys pisteytys oikealle.
Ei se voi varmaan näyttää vaan sinne suoraan. Tällaista viilekkoista siellä voi viileksi olla se. Mennään tuon ajan vielä. Kaikkein. Mm. Ja sit siellä seuraavassa lasemmalla. Siellä autotien varrella. Joo, suvinen. Sitten jos päästään risteykseen, niin oikein. No. Mikäs mä nyt mettää päin? Oi veli, kuihin asui. Ja se ei koitunut ihan hyväksi. Oi veli, voi vittu. Päätäkö tänne viikkoon? Vittuko paha? Tästä on näköjään vähän enemmän. Onko paha? Onko paha? Oi! Oi! Oi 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 oi. Hienosti ajat. Fuck off man! No I mä nyt kerrankin halun ajaa siviilin. Fuck off! I said fuck the fuck off! Päätet. Onks teillä renkaita? On. En mä tiedä. On, mä otan. Who the fuck shot the guy? Minä. Fuck. Miksi? Fuck. No se menis hakee poliiseja. Ne helvetti sinne. Varmaan saapui ton äänen perusteella aika nopeasti. Ei sulla mitään. Fuck off man! Fuck off! Ei! Tää kuulla. Niillä on jumalan ääniaistit itse. Eikä ole. Mun auto, mun ammukset. Olis tuolla muita autoja lähistöllä? On. Kuin... Katsotaan liikkuuks tää vielä. Kuuli ääniä. Parempi olis, tai sun ylinopeudet aiheutti meille vähän kävelypatikkaa. Yes, yes. We are all okay. We have fixed our car already. Thank you for your concern. Sir. Johonkin autolle saadaan. Mis? Äkäni vaihtoo kyllä. Fuck! I am going in, sir. Like the boss. Ei oo like the boss, se on toinen rengaskin puhkes. Sittenkin kuulkaas kävellään. Se oli vielä kuollu ja mä ajoin sitä päin. Mm-hmm. Ottakaa karkot. Otetaanko mä karkot mukaan? Purkakaa siitä. Well, I think it is okay to ask Zeus for help because that was poorly. Se on nyt mun ongelma, mun vika. Purkakaa siitä se laatikko. Ei siinä mahu sinne autoon. Sieltä tarvitaan ottaa pois, että tää mahtuu täällä. Kyytiin ja sit lähdetään jalkapelillä. No niin. Minusta toka laatikko meni? Mä laitoin sen tuonne autoon sisälle. Okei, no menkää vaikka mä vain kävelen ne rangaistukseksi. Miks et sä laita sitä tänne autoon? Mahtuuko se muka sinne? En mä tiedä, mutta jos se ei mahdu, niin sitten se jätetään johonkin tonne mettään. Kyllä se nyt pitää... kumminkin kävelemään. Kyllä se mahtuu tonne. Mutta sitten ei tarvitse kävellä niin hitaalta. Rautis, miksi ei istut siellä, kun se autolla käyttää? Hypätkää kaikki kyytiin. No. Päättäkää nyt! Ei me ollaan päätetty ajaksi... Tähän autoon. Ei siihen autoon. Nyt sä pääset pikku vähän mukavammin. Mitä? Menkää vaan siis sieni voi tipittää markkinoille. Jossain tossa missä mihin mä laitoin merkin. No room in the car? Ei. Joo. No, okay. Tota, tiputtakaa mut tonne sinne oikealle sinne kylään ja mä... Niin, voitte mennä hakemaan tikun. Tähän voi jättää tyyliin ja mä voin kävellä tästä loppuun. Käyttö vaan hakee tikku. Nää. Joo. Nää ei tikku mitään kyykkiä. Siis se on tossa 100 metrien päässä se meidän määränpää. Niin. Tuu voit mennä hakee tikku. Köyhä tulos. Jonas mä puran sieltä sen metallilaatikon vielä. Jaa. Voi mennä.
Mikäs siinä on? Hello. Onko siellä rahaa? Täällähän on rahaa. Oi. Tuo se tänne minun toimistooni. Mihinkäs kaikki muut lähti? Sieltä lähti hakemaan yksi jalkapatikka herra vielä. Kaikki nekin rahat, mitä jäi ylimääräiseksi niistä lahjuusrahoista. Saatana, helvetin hienoa työtä, helvetin hienoa työtä. Tää yks kaveri sit levittää niinku aseita tohon muttaan. Ei no, toi on kyllä AK, toi ei kyllä kestä tommosta muta kylpyy tommonen. Vaan tilapäisestä laitoin. Tehtävästi vähän ongelmia yli matkassa. Joo. Oh, yes, brother. Now I have a AK2. Yes. Not as fancy as yours, though. Pity. Saitte hienosti rahat ja kaikki. Pyytäisin nyt siellä. Tulkaa tähän pari tyyppiä, niin valmistaudutaan ottamaan yhteinen hieno kaunis kuva. Tulee auttamaan minua laskemaan rahoja. Vaikka. Ja myös tulepa sinä sieni auttamaan minua laskemaan rahoja. Menkää te muut, vaikka otetaan kuva täällä, tämän kopin edessä. Tässä otetaan hieno operaatiokuva. Well, I have this Nikon all camera. I can take the picture if you just stand here. The light is coming very badly right now. Okay. So lasketaan rahoja. Okay, but, if you just come here into the bungalow, like here. Hui. No 40 tonnia pojat. Letää kuninkaan loppuaika. Driver, come here. Joo. Yeah, come here. Mikä takia tässä yhdessä setelissä on joku tämmönen piipitin juttu? No, yeah. Just a second. I have to find the... Very nice. Nice picture. Yep. I knew it. Sieni on vielä ihan. No kato, herättiin sitä. Ei veli, tuossa satseli vielä. Mä niin arvasin, että se jätkä kusetti meitä. Ei se kusettanut meitä, sitä kusetettiin. Tai meitä kusetti. No, kumminkin. I must see the jungle now. Yes. Run to the jungle, boy. Run to the jungle! Boy! Channel User joined your channel. GG. Ai, saatana. GG. Onko sä köyhä vai? Miten komentoplatformi räjähti? Joo, siellä oli pommi siellä laatikossa. Ja mä niin arvasin, että se... No, niin. Vai että piilotetut pommit?
Joo, ei todistajia. No joo, paljon todistajia. Millä hemmetillä te niinku, varsinkin sieni niinku selvisi siitä posahduksesta? Sitä mä en ymmärrä. En niitäkään tiedä. Sä oot laittanut tarpeeksi ruutia siihen laatikkoon. Se voi olla. Mut hei, miltä tuntuu enemmän tommonen SMG-pistooli painotteinen? Ei, tuo... Tano, juu, ei mitään. Tymmenä. Mennään vaikka sit ihan järjestyksessä. Jep, aksu sieltä. Jep, älä sieltä. Well, the safari was quite okay, but I must say that the, my driver was sometimes really annoying. He wouldn't turn the AC on. The acting was a bit lacking on the enemy side sometimes. Like I couldn't believe that the people whom we met were really dead. But since the, you asked about the weaponry, I think it was fine. It's, well, I think it is quite a nice place. Nice place. So I still think that many things were nice, even though I didn't see the jungle. Se näin pitää muuta komentaa nyt. Thank so, you. I will give you 3.5 stars. Thank you kindly. Sitten seuraavaa sinne. Joo, kaikki oli ihan hyvä. Tota, mitä nyt mulla on heti? Ekassa tappelussa tyyliin tuli se bugi taas, että kaikki vaan pakailee ruumiina maassa. Näkää Reconnecti korjaa sen, niin sitä voisi tarrastaa, jos joskus käy sitä. Siis hyvä mies, fiksaa nyt se sun netti, se todennäköisesti se, johtuu se, siis se hyvin todennäköisesti johtuu siitä sun netistä. Nyt älä väitä paskaa vastaan. Tää todennäköisesti johtuu siitä, että sulla tipahtaa paketteja pois ja sinne niin kuin ei vaan tuu sinne asti. Aivan, ja sitten. Mut siis kun se päivittyy jos se ruumiina oleva menee autoon ja se nousee sieltä autosta pois, niin sit se ruumis niin kuin siirtyy siihen. Niin ei se ole siinä kohtaa enää pakettivika sitten, kun se on joku. No voihan se hyvin olla, koska se ei välttämättä viesti sitä, että missä kunnossa sen pitäisi olla sulle klienttinä. Se vaan sanoo sulle, että nyt toi henkilö on tossa. Mm. Siellä vaan menee true ja false toiseen suuntaan, mutta siinä jää se death, yes. False true päälle. Saatana. Mm. You know how you live, man. Display on sellaista animaatioita siellä, koska se ei ole tajunnut vielä, että se on noissa pystyyn. Jos juuri se paketti katoaa matkalta. Jatkakaa me vai? Joo, kyllä tää on. On niinku Aksun kanssa samaa mieltä, että noit vihui oli niinku hyvin vähän. Et jos ajattelee... I don't know how you got that from my talk, but... Joo, se kyllä... Ei ole se. Se ei ole se. Junglaa sitä niin valitettavasti. Sama se. Kumminkin on sitä mieltä, että vihui oli aika vähän. Ja mulki tosiaan kävi tuo Tikun kanssa juttu, että se desynkkas. Niin mä en koskaan enää tiennyt, missä Tikku on, paitsi silloin, kun se hyppäsi autosta pihalla. No, niin. Mä tuli vihui vähän. Eikö se ollut kaiken aikaa poikaa? No, Ehkä rautiksen standardit jäi sille eiliselle missionille. Ei nyt sentään ihan. Siellä sinun joku pitää laittaa sinne joku militaripasa täysteen miehiä, niin sinut voi katsoa eksyä sinne. Ei ihan hirveästi viittinyt laittaa, kun kyseessä oli kuitenkin tuommoista huumeliikameininkiin. Ei niillä ihan armeijaa sentään. Tuosta armeijasta tuli just mieleen, että niin, eikö sä sanonut, että siellä piti nyt poliisei tulla paikalle, jos osaa ruveta räiskimään? Ne tulikin, mutta olitte niin kuin 10 sekuntia niitä edellä siinä, kun te lähditte sieltä. Vaihdotte auton, nyt se poliisiauto tuli sitten niin kuin joku parisataa metriä teidän perässä, mutta se ei missään vaiheessa ehtinyt näkee teitä. Ne meni suoraan sinne plantaasille, tai mikä se oli, sokeripanimo-paikkaa
en mä tiedä kuulitteko te enää siinä mitään pauketta, mutta ne rupes taistelemaan niiden loppusotilaiden kanssa. Joo, kyllä mä jotain kuulin. Mitä tykkäsit, kun tuli takaraivoa kuulaa siinä, kun meinas lähteä poliisiherra raahaamaan meidän laatikkoon mennessä? Loistavaa. Mä vähän mietin, että miksi. Miksi se poliisi tuli siihen kuuden näköisessä vihdemiehen keskelle katsomaan, oho, täällä on rahaa. Kun kaikki osoittelee sitä konepistooleilla. Niin. Siinä oli pienet tekniset ongelmat, että jos mä olisin laittanut sille enemmän porukkaa, niin koska jostakin syystä se hold fire until fire upon, se ei oikein tykkää toimia. Lampsi ei toimi. Mä enemmän meinasin sitä, että sen reaktio vaikutti musta aika oudolta, että se kävelee kaiken keskellä ja katsoo, hei, täällä on massi, elättää rahasta. Joo, korruptiomaailma, kato. Korruptio niin korkea, että tuo personal safety is none. Okay. Fine. Joo, en tiedä mitä muut mä sanoisin. Mä en osaa sanoa muuta, kun mä menin häpeäkoppiin. Ei se sun vika ollut se toinen törmäys sitten enää. No, voisit ajaa siviilin yli. No, ette missään vaiheessa mitään hyviksi ollut, niin väliäkö sillä. Se on vähän outoa, että jos sä ajat ihan normi niin seisovan tai tajuissa olevan siviilin päällä, niin mitä ei käy. Mutta auto armiassa, jos sä on tajutoisissa siviilin. Se on semmoinen maamiina. Mä meinasin sitä, kun se siviili hyppäsi sinne tielle ja sit mä ajoin täysin ja mä en halunnut enää tyskän takia ajaa sen yli, niin mä ajoin siihen puuhun mieluummin. Ahaa, okei. Okay. How very noble. Joo, samaa mieltä. Sitten se tapetti. Sain myös elää sen jälkeen. Ehkä oikein, koska siinä tilanteessa piti varmaan. Mä olisin vähän halunnut, että multa sammutti niitä amerikkalaisia sieltä laiturilta. Kato, ei me pidetään... Amerikkalaisia! Hetkona. Ei ollut jenkkejä. No... Ei ole famassa. Okei. Okay. Se olisi ollut, kato, sillä on ihana plot twist, että me tullaan kanipleisiin ja viedään niitä massit ja viedään ne huumeet myös. Oven. Se, ettei olisi selvinnyt sieltä sit hengissä. No se voi olla. Mitäs voin koettaa? Ja tosiaan olisi siinä tapauksessa sitten ollut niitä tarkkaampuja, mitkä olisi teidät sinne telottanut. Joo, mäkin sitten sanoin, että se voi yhtä lailla olla paskaa ja tot. Niin mä sitten vaan itse ainakin meni sillä ajatukselle, että ne on siellä, ettei kannat koittaa funny business. Mutta mä kuulin, että etäisyysjohto Porros kuuli joka tapauksessa, niin voitaisiin saada vähän enemmän niin kuin saavutuksia sille, jos oltaisiin tehty hieno temppu siihen. Se on pääasia, että kato johtoporras kuoli, koska se oli eniten ollut diilauksissa ja yhteyksissä sitten hämärän liikan kanssa. Te olitte vaan välikäsiä. Ei mulla hirveemmin oikeastaan osaa muuta kuin sanoa, kun alkoi häiritsemään, kun mä säästin sen siviilin ja ajoin puuhun. Siviilit on vaan niin kuin liikkuvia maalitauluja. No siltä se välillä vähän tuntuu kyllä, että... Tai sit sä annat niille jonkun RPG ja rupee lasoittelemaan meitä. Veikkasinko mä muuten oikein, kun mä sanoin Tikujen Rautikselle, että se, ne laukaukset sinne hautausmaalle oli todennäköisesti sun mokas, vaan... Joo. Joo, mut mentiin sen mukaan sit kuitenkin. Joo, mä mietin siinä, että olisiko mun pitänyt sanoa, että se oli moka, mutta sitten mä katsoin, niin kaikki unitit oli siellä jo kombat valmiudessa. No, ne enääkin, ne tunnisti. Lampsi ei anna kyllä pistää niitä takaisin. Juu, ei. Kai vieras sitten kertoo loppufiilikset aina, kun kumminkin pohjalla löytyy. Oi veli, mun braves. No niin, näillä tunnelmilla loppu. Ilmoistat jo hobuille ja autossa ei olisi kattua, veli. Sitten mitä muuta. Mitä muuta oliko? Vittu, mä voisin, en mä muista kunnolla. Mut joo, hei. Isot propsit pienestä larppaamisesta kaikille, kyllä. Voi veli. Nämpu vittu puisto. Ja Aksu varsinkin niinku omistautu oikein rooliinsa. Musta tuntuu, että Aksu vähän reagoili on hyvin välillä tähän meidän suomen kieleenkin.
Mä puhuisin pelkkä suomea, pelkkä kokonaan. Well, I can like listen Finnish, but don't talk. Or Finnish, your funny language, because I'm from Finland. My name is Seppo Koskela, and I'm a uhkapeli addict. Okay, fine. The legendary Finnish junglas. Ja sit jatkossa, jos me aloitetaan vetää jotain lankuakejuttuja, niin kannattaa muistaa, että jos meillä on joku kieli, niin se kannattaa pitää suomena. Niin kuin, siis, että jos me puhuttaisiin ihadia, niin me puhutaan suomea. Mut sit jos sä laitat jotkut amerikkalaiset puhua englantia, niin sit ne voi puhua englantia. Se on ihan hyvä idea. Koska muuten se menis vähän oudoksi mun mielestä, kun ei me olla kumminkään opeteltu ihadeita. Saatikaan mitään on. Muut kieltä. Se on. Mut välillä se tuo vähän semmoinen erilaisen tunnelma. En mä yhtäkkiä osaa ainakaan heittää niinku mitään ranskan suomi-aksenttia. Ne sais vähän niinku semmos niinku eroavaisuutta siitä, että ja pitää aksentti on ok, mut kunhan niinku pidetään vaan, että meillä on niinku se meidän mother language siellä ainakin pohjalla. Ja sit me sä voit lisätä, jos sä haluat jotain muita niinku plotin takia mahdollisesti. Niin heittää, jotta ei lauseita sanoa, mitä tietää. Mutta ei mitään. Yks vierailla ei vissiin muuta. Mä hyppäsin väliin. Olis mulla jotain muuta? Niin sehän se jäikin. Oliks sulla jotain muuta? Tää rinte fucking trees. Sitä mä sanoin. Oliks siellä paljon muuten? Joku hyppäsi jostain viinipuiskosta, mutta mä muuten tiiin. Koikan hyppiästä saatu. Se muuten ohjas meidän moottorin aika nopea. Niin on siinä, kun me meinattiin häipyä niillä kolmella autolla, niin yhtäkkiä toisen auto moottori ammutaan jollain sarjatulella. Joo, no, sieltä yksi lähti, otti automobiilin myöskin käyttöön, joka jäi henkiin siellä sokerimestalla, niin se lähti teidän perään. Sitten se sniikkaili teidät jo. Te ette nähnyt, kun se meni siellä ruohikossa, kun mikäkin se oli snake. Jos oli myös mielenkiintoista, että kun moottori ammutti, mutta sen jälkeen niin ei mitään. No, me ammuitte sen. Ai, joo. No en mä sit vaan huomannut, kun mulle ei jostain syystä taaskaan kaikki äänet toimi. Mä huomasin vihollisen, hyppäsin ulos ammuin. Mut se kerkäs tohjaa moottorin siinä hyppäys animaation aikana. Ah, ok. No mistä mielestä, mitä voi sanoa. En ole mistä nyt sarja tuli asetta ja jatka en yppää väliin nyt enää. Oi veli, olis vielä liian kyhy, ettei me saada hattuja tai punamyötä tai mitään tollasia. Veli. Kyllä. Oi vittu veli. Eiks mä pitäis kaikkia vetää jotain pandakeleita tai vastaavia? Mä ajattelin niitä puunihattuja. Ne olis sopinut jossain määrin. Tuntuu vähän ilkeältä, kun joku poika oli jo tullut sinne valmiina priisatillään, ja me vaan näytetään joltain perus. Meillä oli sitä luotilimpi päällä, veli. Tai sulla ei ainakaan ollut. Niin. Muilla oli. Voit sä aksulakaan? No ei me, että sä aksukautuisin yhdessä kohtaa, kun ei ollut luotilimpiä päällä, saatana. Tai parasikin Seppo kohtaa. Seppo doesn't use such things. Pystyks muuten hei toi siinä, mikä se Wrangleri jeepillä? Pystyykö siinä toi sin poliisi takaa, jos pystyykö se aksu kääntyy siitä niinku ihan 180 astetta niinku taaksepäinkin ampuu? Ei, ei varmaan pääse. Ei siinä pysty, että se on vähän valitettavasti. Mä sanoin, fuck. Justissa, että käännetään itsemme silleen, että me kykenemme ampumaan teitä. Mä nopeasti vetäisin teihin semmoisen utsi vetäisyn ja sitten me jatkettiin matkaa. Mikä takaa jo? Se tuli poliisi sen jälkeen. Niin. Kuoli. Mitä perää meni poliisi siinä, kun mä ajoin aika nopea siellä? Sen perässä se tuli. Okei. Sen jälkeen te telotitte. Niin. Silloin niin kavereet. Tosiaan poliisiauto meidän takana ja sitten me ammuttiin sitä hetkeä. Mä en tiedä, pysähtyykö se auto siihen sitten, mutta. No joo. Tämä on hyvä, että squad leaderille ei mainittu asiasta. Eikö mä sanonut siitä? Ei, mä kuulin vasta nyt siitä. No mä missasin sen vissiin sen. Tuli muuten mieleen, että rauttisko liittyy peliin, josta tulee syystä tulee joku smartphone-errori missäkin. Joo, älä huoli. Rauttiksella on varmaan niin monta modia, että siltä tulee vähän enemmänkin jossain vaiheessa, kun hän rupu pidäittää jotain. Jumalauta. Mitähän?
Joku vitu smartphone-erori tulee, kun sä liityt peliin. Joo. Lauta. Jättäväntikö mä muuten ääniin? Mä en ollut alussa valmiina katsomassa, kun teillä tuli niitä erroreita. En mä ainakaan huomannut, että niitä olisi tullut, mutta se tosiaan, kun meillä ei ole sitä tikattuna, että pitäisi olla tietty modisetappi. Nyt mä viimeinkin muistan, mä vissiin vedin semmonen Zeus-missionin mun editori-preesetillä. Mun piti mainita siitä, kun mä joinasin tuohon teidän missioniin, niin mä katsoin, että mitä se ihmettä, mä en pääse sinne, kun mulla on editori-preesetti, ja mä en ole todellakaan vaihtanut sitä missään vaiheessa sen missionin jälkeen. Sen takia mulla oli varmaan kaikki aika hajalla. Mutta puhuttu suurin osa modeista. Nice. Mutta ei mitään, kiitoksia kun olitte pelaamassa. Toivottavasti teillä oli hauskaa. Kyllä veli. Mä menen kärsimään Tarkoviin. Joo. Yeah. Tavoitteita. Kyyneliä. Ei tulla uutta potkituksi asunnosta. Yes. Älä tiputa koko inventoria metikköihin. Ei, jos joku koittaa ampua mua, niin todellakin mä tiputan kaiken jonnekin puskaa. No. Saatana, loot denied. Ja sitten sukuput itses. Mm-hmm. Otat kirveen käteen ja haistelemaan sitä. Well, Seppo says goodbye here and hope we never see again. Seppo is gay. Maybe we will see Seppo again someday we in never the future. Know. Morjens. Never good know morning. Seppo escaped to the jungle. Seppo is a homosexual. User disconnected from your channel. User disconnected. User.